No niin, selvä. Kello löi 18, joten aika aloittaa harjoitukset. Ja niin kuin tuossa joku jo mainitsi, niin toivottavasti nämä nyt on viimeiset Zoom-harjoitukset vähän aikaa. Ja koska ensi viikolla ollaan toivottavasti ulkotiloissa, niin otin vähän pörskottia ja tulin tähän takapihalle, niin ei ole kulttuurishokki niin valtava. Hyvä. Pannaan alkuun okkenit ja shinait pikkasen sivuja, vähän venytellään ja sen jälkeen on ohjelmassa aika normisettiä, jogeburia, nanameburia, senshin kootaita, matavaria, peruslyöntejä, jalkatyötä, uchikomia ja loppuu sitten jonkinnäköinen hayasuburi potpurri, niin eiköhän sillä saada tunti kulmaa mukavasti. Hyvä! Ja aloitetaan venyttelemällä jalkoja ja sivulle. Ja vaihto. Ja vaihto. Ja kerran vielä. Ja mennään vähän alemmas. Kantapää alas. Ja toinen puoli. Ja keskelle. Ja kädet. Ja vaihto. Hyvä. Sitten vähän leveämpi haara-asento. Ja tästä suoraan alas eteen. Ja ylös taakse. Ja alas eteen. Ja taakse. Ja kylki. Ja vaihto. Ja vaihto. Ja kerran vielä. Ja pyöritellään pikkasen. Hyvä. Ja oikea jalka eteen. Venytetään vasenta akillesta ja sitten vasenta kättä. Ja vaihto. Ja vähän syvempää. Ja vaihto. Ja ihan hetki omaa tahtiin. Hyvä. Otetaan viaka. Ja valmiina. Hei. Amae. Stop. Hyvä. Ja aloitetaan jogeburilla 50 kertaa edesi takaisin. Ja lasketaan. Kamae. Hajime. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
Jup, ich, nip, san, sheep, hop, hop, sit, hot, cube, jup, ich, nip, san, sheep, hop, hop, sit, hot, cube, jup, ich, nip, san, sheep, hop, hop, sit, hot, cube, jup ja vielä 10. Ich, nip, san, sheep, hop, hop, sit, hot, cube, jup. Ja me kasumme ja pikkasen ravistellaan ja venytellään. Hyvä. Ja sitten tehdään Nananeburi Hiraki Ashilla. Ja nyt sillä tavalla, että ennen kuin lähdetään lyömään, niin katse kääntyy. Ja katseen perään lyödään Nananeburi ja tolle puolelle seuraava. Näin. Ja näitä 50. Come up. Hajime. Ich, nip, san, sheep, hop, hop, sit, hot, cube, jup, ich, nip, san, sheep, hop, hop, sit, hot, cube, jup, ich, nip, san, sheep, hop, hop, sit, hot, cube, jup, ich, nip, san, sheep, hop, hop, sit, hot, cube, jup, weer 10. Ich, nip, san, sheep, hop, hop, sit, hot, cube, jup. Ja me asumme ja vähän pyöritellään. Ilmassa tuntuu olevan aika kiitettävästi siitepölyä. Kamat on jo ihan siitepölyssä, mutta tuskin haitanee menoa. Hyvä. Sitten me jatketaan Chenshinko tai menillä ja Chenshinko tai Saiyu menillä. Tehdään Chenshinko tai meniä, kunnes tulee Saiyu men, kunnes tulee Yame. Ja tehdään vähän pidempää sarjaa. Nyt on hyvä joka lyönnin jälkeen tunnustella, että asento on hyvä, kama hyvä ja siitä jatketaan eteenpäin. Ja kiaina men. Valmiina. Kama. Hajime. Men. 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 Men.
Man, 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 Solomon, man, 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 vielä 10. H, need, sun, sheep, hop, rock, sitch, hutch, cube, Jew. Jame. Ja sume. Hyvä. Ja vähän pyöritellään. Ja venytellään. Hei. Pikkasen blosaa, toivottavasti se ei ota sinne mikrofoni, että tämä mun puhe kuuluu. Hyvä. Kiitos. Jatketaan tässä kohtaa peruslyönneillä. Eli kamaesta men ja takasaskelia kamaeseen. Ja jatketaan tätä niin kauan, kunnes tulee kote, kunnes tulee do, kunnes tulee ski, kunnes tulee jame. Eli eteenpäin lyönti ja mä aina kutsun ne vaihdot. Ja kihajon lyöntipaikka. Ja valmiina. Kamae. Hajime. Man. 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 Kotep. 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 Kotep.
Stop. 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 Skip. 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 Ja vielä 5. H. Beep. Sun. Sheep. Hop. Jame. Jasume. Hyvä. Tästä tulee lämmin täällä pikkuhiljaa. Tulee lämmin ja kylmä. Mutta raitista ilmaa. Hyvä. Joo. Tuosta lipsahti pari juttua välistä. Voidaan vähän lämmitellä reisiä tässä välissä. Mutta otetaan vähän happea ensin. Ja jatketaan seuraavaksi matavarilla. Hyvä. Okei, eli seuraavaksi otetaan suht leveä haara-aseto. Ja ajatus on se, että ylhäältä lyödään reippaasti kotekorkeudelle samalla kun pudottaudutaan alas. Koitetaan kytkeä tämä vasen käsi ja tämä meidän keskusta yhteen. Eli tämä lähtee putoon, niin se vetää tämän mukana. No, me käytetään näitä onomatopoiettisia ääniä aina välillä, mutta eli tämä ja vasen käsi yhteen ja sieltä alas. Kote! Ja hitaasti ylös. Samalla hengitetään syvään sisälle. Kote! Kote! Tähän tyyliin. Hyvä. Jokainen voi nyt kokeilla pari kertaa, että miten se onnistuu. Saako kytkettyä se vartalon liikkeen siihen käden liikkeeseen. Ja sieltä sitten iso heilahdus eteen. Hyvä. Kokeillaan kaikki yhdessä. Tehdään näitä, kunnes tulee jame. Come on. Hajime. Kotaan. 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 Ja 5. Catch. Meet. Sun. Sheep.
Jame, Yasume. Jaha, olikin vähän erikoinen. Siinä joutui miettimään hengitystä pari kertaa. Se ei mennytkään ihan niin kuin kuvitteli, mutta kuitenkin kiailla ulos. Hengitys oli ihan hyvä siinä alaslyönnissä. Hyvä. Tehdään vielä vähän jalkatyötä, reisityötä. Tehdään Menkai Shido, mutta nyt tästä meniä ei tule kuin teidän mielikuvituksessa. Eli mä näytän mitä tehdään. Taas otetaan leveä haara-aseto ja kuvitellaan itsellemme vastustaja, joka rupeaa paukuttamaan meille meniä. Me otetaan se meni vastaan. Top, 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 top ja lyödään do. Hyvä. Ja tehdään tää hitaasti kiiruhtaen. Aloitetaan suht hitaasti, koetaan tehdä kaikki samaa tahtia ja sitten vähän kiristetään tahtia, kunnes se lopahtaa. Hyvä. Ja valmiina. Hamad. Hajime. Top, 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 top. Jame. No niin. Sitä siitä pölyä on. Hyvä. Hetki hengitellään ja jatketaan jalkatöiden suuntaan. Hyvä. Okei. Jalat ei näy ja iPadia ei voi kauheasti kääntää, se putoaa muuten koko laite. Mutta aloitetaan. Tätä on tehty monissa treeneissä ja Ruuhilahden Kari tätä Porissa näyttää tehtävän aika useinkin, mutta lähdetään kamaista eteenpäin ja otetaan 2 askelta eteen ja 1 taakse. Ja taas 2 askelta eteen ja nyt ei ole kiire. Nyt oikeastaan pitää jaloilla tunnustella sitä lattiaa ja liukua sitä pitkin. Nyt mä oon oikeastaan aika hyvässä paikassa, kun mä oon ulkona, niin täällä joutuu ihan oikeasti tunnustelemaan, ettei mene ympäri. Okei, mutta tehdään tällä tavalla edestakaisin, kunnes tulee jame. Ja yksi ajatus on myös se, että kama pysyy vakaana. Miaka kärki ei lähde seilaamaan ylös alas, vaan meidän lantio pysyy samalla tasolla. Jalat tekee työtä. Ja valmiina. Kama. Hajime. Jame. Yasume. Itse ainakin huomaa, että taaksepäin mennessäni kantapää putoaa tosi herkästi, eli nyt kun tehdään vähän nopeammin, niin kannattaa kiinnittää erityisesti huomiota siihen,
vasemman jalan kantapäähän, että se pysyisi koko ajan ilmassa irti alustasta. Viime viikolla saatiin tästä hyvä luento. En osaa sitä referoida, mutta kun kulma on oikea, niin se mahdollistaa ponnistamisen. Jos se kantapää on maassa, niin ei lähde samalla tavalla. Hyvä. Mutta tehdään sama uudestaan. Nyt vähän tiuhennetaan tahtia omaan tahtiin, mutta paljon sutjakammin. Tuodaan varsinkin se taimainen jalka tai perässä tuleva jalka nopeasti oikeaan paikkaan. Hyvä. Kamae. Hajime. Jame. Jasume. Hyvä. Yllättävän raskasta. Vähän ravistellaan jalkoja. Ja jatketaan sitten jalkatyötä edelleen. Mutta tällä kohtaa neliön muodossa. Eli lähdetään nyt myötäpäivää eteen 3-4 askelta, askel oikealle, 3-4 taakse, askel vasemmalle. Saadaan tähän jalkatyöhön myös se sivuttaisliike mukaan. Ja tehdään alkuun taas niin, että tunnustellaan sitä alustaa ja mennään suht rauhallisesti. Hyvä. Ja kamae. Hajime. Jame. Jasume. Ja tasapainon vuoksi tehdään samalla tavalla toiseen suuntaan. Eli nyt vastapäivään sama harjoite. Ja valmiina. Kamae. Hajime. Ja voi lisätä vähän vauhtia oman maun mukaan. Jame. Hyvä. Ja hetki taas valmistaudutaan seuraavaan harjoitteeseen.
Ja jatketaan vielä jalkatyöllä sen verran, että saadaan lisää näitä suuntia tähän. Ja tehdään tämä ristirasti, eli nyt on tarkoituksena askel eteen, takas keskelle, oikea, keskelle, taakse, keskelle, vasen, keskelle, etuoikea, keskelle, takavasen, keskelle, etuvasen, keskelle, etuoikea, keskelle. Ja tämän jälkeen lähtee kierros taas alusta. Ja tehdään jälleen sillä tavalla, että tunnetaan se alusta ja kun jalka lähtee liikkeelle, se lähtee täältä lantiosta. Paine syntyy tuolla ja työntää eteenpäin. Hyvä. Tehdään tätä, kunnes tulee jame. Kamae. Hajime. Ja vielä yksi kierros. Jame. Jasume. Hyvä. Selvä. Sitten ollaankin saatu aika hyvin jalkatyöt pakettiin. Tosin aikaa on hyvin, mutta tehdään tähän väliin muutama uchikomi-harjoitus ja perinteinen kotemen do, men on aina yhtä mukava. Eli eteenpäin. Step, men, do, men. Tässä on yksi kierros. Ja nyt niin kuin kaikissa supureissa, niin hyvä koko ajan tsekkaa, miten miakka leikkaa, miten kädet on alussa, lopussa, tasapaino pysyy ja niin edespäin. Tehdään tätä, kunnes tulee jame. Ja valmiina. Kamae. Hajime. Step. Men. Stop. Men. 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 Step. Men. Stop. Men.
man, stop, man, stop, man ja kerran vielä. Stop, man, stop, man, ja me, ja asumme. Tosiaan paperinen muistilappu olisi varmaan vähän varmempi, mutta kun nyt on tuolla puhelimessa, niin ne on siellä. Hyvä. Sitten jatketaan toisella utsikomilla. Lyödään meniä, eli 2 eteen, 2 taakse, 2 oikealle, 2 vasemmalle. Ja tämä on 1 setti. Ja sitä tehdään, kunnes tulee jame. Okei? Okay. Hyvä. Ja valmiina. Kama ja hajime. Man. Kerran vielä. Ja me. Ja asumme. On niin. Pienet ruut oikein pitää siristellä. Hyvä. Otetaan vielä tähän 1 utsikomi. Sitten siihen väliin voidaan ottaa pikkasen tekniikkaa ja sitten se hajasuburi loppuu. Mutta tehdään tuo ristiin rastiin vielä uudestaan ja tällä kohtaa lyödään kote. Ja tätä jatketaan, kunnes tulee jame. Hyvä. Ja valmiina. Kamae. Hajime. Attack! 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 Attack!
Tap, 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 kerran vielä. Tap, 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 tap. Ja me asumme. Hyvä. Se alkaa pikkasen muuttua. Toivottavasti ei saada ennen kuin ehditään maaliin saakka. Hyvä. Tuossa oli itse asiassa keskiviikkona Markus veti treenejä, niin harjoite, jossa sieltä puolelta tulee seme ja täältä tulee men ja siihen teette tekniikan. Eli shiratsi-puoli tekee semen, mä koitan tihrustaa, nämä on nyt tosi pieniä ruutuja, mutta kun sieltä on tullut se semme, mä lyön menin ja siihen tekniikka ja katsotaan miten tämä asia sujuu. Tehdään tätä jokunen hetki. Hyvä. Okei. Ja jotta tämä nyt menisi jotenkin rytmiin, niin mä huudan täältä aina itch, jonka jälkeen voi tehdä se seme. Ja sitten kun mä näen, että suunnilleen kaikki on tehnyt se seme, niin mä lyön sen meni. Okei. Come up. Ja hashime. Itch. An. Ja taakse. Itch. An. Ja Sanshi jatkuu, haetaan paikkaa. Valmiina. Itch. An. Ja haetaan. Itch. An. Ja valmiina. Itch. An. Ja valmiina. Itch. An. Itch. Man. Ja vielä 3. Itch. Man. Deep. Man. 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 Ja me. Jasumme. Hyvä. Ja
Kokeillaan sama homma vielä koten kanssa. Mutta vaihdetaan rooleja. Nyt ei tule se kummempi itch, niin Sanjiva. Mä teen täältä seme. Ja siihen voi reagoida niin kuin itse haluaa. Astuu taaksepäin ja pysyy paikallaan. Ja kun tulee kote, niin sitten siihen vasta tekniikkaa, mikä tuntuu itsestä hyvältä. Okei. Ja tätä tehdään hetki. Yes. Ja valmiina. Ama. Ja vielä 3. Ja me. Jasume. Hyvä, hyvä. Ja hetki hengähdellään. Aikaa on vielä hetkinen. Niin otetaan tässä vähän erilaisia hajasubureita loppuun. Katsotaan montako minuuttia niissä menee. Mutta varjoidaan pikkasen. Hyvä. Ja aloitetaan ihan perushajasuburilla. Ja suhteellisen rauhallinen tahti. Tehdään 50 kappaletta ja loppuu sitten 2 hajasuburia. Hajasuburia kuin menutsia, jos on tilaa. Sovittakaa siihen omaan tilaan, missä olette, niin hyvä tulee. Okei. Eli aloitetaan tästä. Ja kamae. Ja lähtee. Itch, nip, sun, shape, pop, rock, sit, hot, cube, jupe, itch, nip, sun, shape, pop, rock, sit, hot, cube, jupe, itch, nip, sun, shape, pop, rock, sit, hot, cube, jupe, itch, nip, sun, shape, pop, rock, sit, hot, cube, jupe. Vielä 10 itch, nip, sun, shape, pop, rock, sit, hot, cube, jupe. Ja me. Ja hetki hengitellään ennen seuraavaa settiä. Hyvä. Seuraavaksi tehdään hajasubureita niin, että viedään miekka ylös, niin tuolla vasen jalka eteen.
Ja kun miekka tulee takaisin, niin hypätään taas niin, että oikea jalka on edessä. Okei. Ja näitä tehdään 40. Come on. Hajime. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10 jäi. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ja me jatkumme. Okei. Ja vähän happea väliin. Ja seuraavaksi tehdään hajasupuri niin, että lyödään aina pariton kote ja parillinen men. Eli ich, ni, san, chi ja niin edespäin. Tehdään 30 näitä. Ihan hetken perästä. Hyvä. Ja kaikki valmiina. Ja aloitetaan kädet täältä ylhäältä. Ja lähtee. Ich, ni, san, chi, kop, rok, sit, hat, kyp, jup, ich, ni, san, chi, kop, rok, sit, hat, kyp, jup, ich, ni, san, chi, kop, rok, sit, hat, kyp, jup, Dame. Jasume. Hyvä, hyvä. Ja vielä pari pientä settiä, niin ollaan tältä päivältä ready. Ja seuraavaksi mennään hajasuvuri niin, että kädet on ylhäällä. Täältä tulee ich, men, niip, men. Eli luvunlaskun mukaan. Ja näitä tehdään 20 kappaletta. Hyvä. Ja kaikki valmiina. Kädet ylhäällä. Ja hajime. Ich, man, niip, man, san, man, sheep, man, kop, man, rock, man, sit, man, hot, man, cube, man, tube, man, itch, man, need, man, sun, man, sheep, man, kop, man, rock, man, sit, man, hot, man, cube, man, tube, man. Ja me jatkumme. Hyvä. Sitten logiikan sääntöjen mukaan tulisi 10 hajasupuria, mutta ei tehdä niin, vaan tehdään 50.
Nyt tehdään 50 hajasupuria niin, että lähdetään liikkeelle hitaasti ja sitten kiihdytetään ja kiihdytetään. Ja viimeiset 10 saa tempoa niin paljon kuin käsistä lähtee. Hyvä. Sitten sen jälkeen onkin tämä ohi. Okei, ja kaikki valmiina. Come on. Hajime. H, nip, sun, sheep, go, rock, sit, hot, cube, juke, H, nip, sun, sheep, go, rock, sit, hot, cube, juke, H, nip, sun, sheep, go, rock, sit, hot, cube, juke, H, nip, sun, sheep, go, rock, sit, hot, cube, juke, H, nip, sun, sheep, go, rock, sit, hot, cube, juke. Ja med. Så med. Kom upp. Som upp. Som ett upp. Rätt. Kiitos. Kiitos, kiitos.